Ikoniemen linnan vuori on Etelä-Savossa Savonlinnassa sijaitseva varmistamaton muinaislinna. Sen rinteeltä ei ole löytynyt puolustusrakenteita tai irtolöytyjä, jotka puoltaisivat paikallisten antamaa nimeä vuorelle. Se sijaitsee Pihlajaveteen kulman Kankaisselän itärannalla olevassa Ikoinniemessä. Vuoren huippu kohoaa yli 50 metriä Pihlajaveden vedenpintaa korkeammalle ja sieltä on hyvät näkymät ympäröiville alueille. Vuoren lounaissa koillissivuilla on pitkät ja suorat jyrkänneet suojaamassa oletetuilta vihollisilta. Loivinta on kaakkoisrinteessä.